Noniin. Alright. Tuleeko Devi-hakemuksia? No. Vittu. Hajosko tää nyt tää? Tule sinä! Nosta ite! Nosta ite kädet ylös! Mitä vittua? Ei vittu, tässä on rekas kaikki pukkeja justi vittu. Ai vittu, aja torille! No tippu jo. Mitä vittu? Mitä vittua? Mikä vittu tuo oli? Mitä vittua? Ei vittu tutka! Voi vittu kyttäperässä! Ei vittu saat kyllä! Oota, mä otan haltuun. Oota, mä otan haltuun. Vittu saat kyllä! Mä tapoin, mä voin vittu ampua se, mä ammuin. Kuuntele. Mä ammuin se. Vittu! Ei vittu. Avaa nää raudat vittu nyt niinku olis jo. Murise siihen mikkiin. Avaa vittu raudat. Mä katon vielä vähän sun laulua. Avaa nää raudat ja päästä mut vapaalle. Kääntäis. Tuo sama tyyppi oli LMP. Oi vittu! Miten se vittu tuli suoraan noin vitun hyvin spavnas tohon? Joo. Katkoon sun peukalo, et sä liftata voi mun perää. Ensit etun sormen vuoron, et sä töki mua sitä enää. Hei, mä iso tyttö on jo, ja mä päätän sen. Kenen luontajien. Vittu, en sano mitään. Tossa se on jo vittu Hellioni pihas. Hellioni on ovella. Hellioni tossa jo. Kättä ilmaan, kättä ylös. No vittu, minä en kerännyt vittu kauempaa. Noniin, nosta kädet vaan. Noniin, laske se vitun sorkkara. Vittu kyllä kerännyt vittu. Turhaa soittaa vittu. Nosta, noniin. Tänne se on Benny sit pihalle. Tänne se sorkkarauta. Nosta kädet, annapa mulle sorkkarauta. Vittu mä vedän. Ei pärrä! Älä! Vittu ei tule! Tuli suoraan vastaan! Ei kääntynyt tai mitään! Et sä vittu harsa Tämä ajo suoraan päin! Vittu te ootte, ei vittu! Äijä setit teillä vissiin. Aja ihan rauhassa, ei mitään kolareita. Ei mitään kolareita, kyllä noin saa vittu, kun on yks... Ei, onks täällä... Timanttipeli on paska! Vittu, timanttipeli on paska! Sä varmaan muistat, minkä mä annoin sun ensimmäinen auto. Muistan. Futo. Toi on se sama! Onks toi mun vanha Futo? Ei se välttämättä samaa, mutta samanlainen. Live-kola. Mitä? Live-kola? Mitäs toi meinaa niinku? Tää on vittu paras vittu lahja. Eikö? Tää on ihan vittun hyvä. No, semmoinen. Ei jumala, tää on paras lahja. Vittu mä otan asentoa alas. Älä vittu joku auto. Mennään vittu. En mä muuten lähden jotain autoa ehkä. Voi vittu! Voi vittu!